Oh. Sit, oi! Nibbling. Still nibbling. Pidä hermot kirjalla. Jos! On se perkele kalmia tuon kalmiehiä. Saatana. Häh? Tule. Oho! Nyt pomppii. Tule. Vittu kestää kauan. No niin, tervetuloa ystävät hyvät ja mennäänpäs vähän kalastelemaan. Pelin nimi, Call of the Wild, The Angler. The Angler. Press any key. Hei, toimiks täällä? Ei toimi ohjain. No. Raakana. Oh my god. Tää muuttuu heti monimutkaiseksi. Tuko on freimejä. Mitä näiden kaikkien kanssa tehdä? Onkohan tässä nyt kuulet tässä on Clayton fuck. And I would say this here is my part. But from this day forward, well, that ain't quite true. Okay. As far as the eye can see. Stream to sky, grove to gully. Golly. This ain't mine no longer. It's ours. Ours. Oh my god. To explore, ours to cherish, and most important hours to take responsibility for. Responsibilities. Not a soul will. Take your time to drink it in and get used to life here. The hot springs or mountain lake are great goals. But you call the shots, go where you'd like. Okay, tuon on sitten parempi pitää paikkansa, koska me haluttais todellakin mennä. Niin. Näin ikkäästi. Ekas jaksossa päästään jo tutoriaalin läpitse. Niin tää oikeesti heittää meidät nyt peliin vaan. Jaa, katsotaas nyt ensin tuota. Otetaan ihan oma aikamme tässä kohtaa. Parrakas nainen. Eikä ole näköjään paljon vaihtoehtojakaan. Confirm. Kyllä. Confirm. Close. Wow. Siis tää ei oikeesti vaan niinku... Ai jaa. Täällä me ollaan. Sophia Taylor from Taylor's Tackles here. Sophia Taylor. Well, let me tell you. Holy shit. Okei, me käskettiin mennä nyt sitten viehekauppaan. Okei, okay, me ei olla koskaan keskitytty kalastuspelissä vielä. Kerta se on viimeinenkin. Onneksi sanat, mä en tiennyt yhtä. Move to chatty, come on. Ai, meillä on vielä vapakin mukana. Did you see my rod? Telescopic rod. So, let's start off with a niin, ai ihan virveli, ettei edes onki. Onneksi. Elikkä hold ja move ja... Okei, onkihan tää. Reel it in. Tuosta. Ja vaihto, se on varmaan toi shifti. Are we? Okei. Eli näin. Sitten... Catch your first fish. Joo. Ai, strike on sitten tuo oikean puolin maan, ei oo jo. Noni. Eikö se saa olla paikoillaan vaan siellä, kun meillä on kerran matoja koho? Aa, kato, sinne tuloa joku. Oh my god, mikä se on? Miksi ei ota? Onko mato häjyssä? Klitsi! Parvi. Nyt on. Ei. Mutta mikä kertoo? No tuon saatana, ota kiinni jo! Mitä? Nyt se otti se! Väsytä! Miksi mä näen mitä? Ei se haittaa. Kela. Nyt mä näen. Pidä siima kireellä. Vittu sä oot. Ei meillä nyt mikään ginger mustache oo, mutta... Mikä tämä on? Mountain whitefish. Okei. Okay. Mies vai kala? Trumpfish. Hehehehe.
Saisko noita housuja vähän korkeammalle vielä? Mitäs nyt? Oh. Release. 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 Aha. XP. Joo, joo, tää lienee selvä. Okay. Greet the shopkeeper. Joo, ei me tuolla asiaa pidetä. I love her. I need her. Ai tuolla? Okei. Okay. Alright. Onko tää meidän mökki nyt sitten? Hello? Onpas sammaloutunut. Ei voi olla meidän. Tässä on nimittäin sellainen sälli, joka pitää mökkinsä kunnossa. Mhm. You said it, girlfriend! Ai tuossa. What is this? Aikus. Ai se ohjaa niinku joka... Wow. Pitääks tää peli meitä vähän hölmöä? En yhtään ihmettä. Kuinka kauas tässä nyt pitää sitten mennä? Kyllähän asti. Ammu! This is Call of the Wild. Ai niin, se meinaa tuolta tuolla. Ei kai, kai se puhuu tästä kylästä. Ha? En mä tiedä. Vähän XP:tä, niin saadaan parempia vehkeitä. Oh yeah. Oho. No, kerro, mitkä ovat sinun parhaat tarjouksesi? Tuosta nuon. Okei, nyt tää meni monimutkaiseksi. Mä en enää osaa. Mulla... equip the minnow bait using the quick menu. Okei. Okay. Ja kuulla lähtee. Onko se tuo kalan näköinen? Se. Oh. Nice. Catch another fish. Go to the tetty. Eikö se nyt... Käy, jos me mennään vaan tän, joo. Kun näitä laitureita nyt kerran on täällä joka paikassa. Ei tarvisi kilometriä kävellä joka kerta. No tuo oli noin lähellä. Otetaan siitä ja mennään sitten vabaasti. Saiskohan tässä veneenkin pian? Pian heti. No, en mä tiedä, pitääkö meidän saada sitten rahaa jostakin. Bear Lake. No niin, siitä nyt sitten. Eli. Näin. Catch a fish with the minnow. Ja näin ja... Mistäs tuota nyt sitten saa laittaa syvemmälle menemään tuota meidän matoa? No ei se mitään, kyllä ne siellä kaloja. Onko se tuo? Ei. En tiedä. Mä pilasin. Voi pirnalles. Mihin se on? Oi saatana! Ei muuta kuin kelaa sisään. Nää on niin pieniä, ettei näitä kannata edes väsyttää. Saanko mä tuolla niinku nopeampaa? Joo. En mä tiedä. Mihin se on? Kyllä se tuloo sen. Okei. Okay. Hei, tämähän on korean näköinen. Black rabbit. Bronze. Tu saat kyllä siisti. Uh-huh. Catch me on my hero pose. Ei vittu, mä en enää tee tätä. No. Niin sä itse päätit aina poseerata sen. Joo, ei. Aina, jos ei tule mitään kunnollista kalaa, niin aina suoraan takaisin järveen. Well done. Swapping bait, lure, tragedy. No, se on hyvä. Tässä kohtaa nyt varmaan saat... Onko se tuolla rullalla, kun sä saat sitä syvyyttä muutta? Kato joo. Nyt otetaan se lahana sieltä. Joo. Näin. Näin. Et lennä saatana mihinkään. Tu saat siisti kyllä. Kun niin kuin joku päivä pääsisi elämään niin kuin tuolla tasolla. Ei pää. Mennään sitä kohoa. On tuossa nuo. Näin syvällä ei ole muuta... Oho. Näin syvällä ei ole muuta kuin niitä hyviä kaloja. Okei, mä heitän vähän kauemmaksi. Eli! Kuinkahan tää niinku... Nice. Tänä kun ei lennä. Track and tension. Kela. Okei. Näin.
Ja kun se, niin, se vieläkin käskee meidän mennä niinku, mikä on Jetty? Se on tuolla vasemmalla. Niin, miksei me mennä sinne? Mennähän ne. Track and tension. Tension. Oh, pick up. What is this? $3. Oh my god. Niin, että täällä on rahaakin. Tuo on Jetty. Selvä. Ainakin tämän Dragon Line Tensation Port on catch bigger fish, too okay. Much tension and the line could snap. Two little dragon fish will start swimming away. Tension is whipped by the circle on the bottom, right corner of the screen. Me tiedetään tää. You can vary your drag by using X and G. Ah. Okei. Okay. Eikö sitä nyt voi vaan silläkin hillitä, että ei kelaa koko ajan? No, katsotaan. Niinpä. Ei, mutta niin, no nyt se on 80%, niin sehän on aivan hyvä. Eli... Näin. Näin. Pitääkö mun nyt vaan venata vai pitääkö mun houkutella vai? Niin joo, onks tää nyt ihan niinku ehta uistin, että tästä pitäisi kelata koko ajan? Onko meillä nyt kohoa tässä ollut? On siinä kohokin kyllä. Nyt! Oi, älä katko sitä oi nyt! Vittu. Oi vittu! Voi juma! Voi juma! Joo, nyt on hyvä. Ja. Jonde, älä kuse tätä mulle. Näin. Mun elämässä on tosi vähän mistä olla onnellinen ja tää asia olisi yksi niistä. Joo. Kumpi toi pitää olla, niin kuin isompi toi prosentti vai pieni, että se tekee jotain? Niinpä. Mutta mäkö sain sen? Huh! Bass! Nämähän on rahakaloja nämä. Mutta vittu, tuommoinenkin teki jo nuon paljon vahinkoa. Kyllähän me tarvitaan parempi vapa. Ei sitä pääse yli eikä ympäri. Ei. Pitääkö sitä vaan testata noita X ja Z, että kumpi siinä on parempi? Vai pitääkö mä mennä kriittaamaan vai otetaanko vielä yksi? Kokeillaan, jos täältä voi saada, niin harjoitellaan. No, nyt on 5%. Tässä on sun olueeseen vielä tuota pilli, niin mä voisin juottaa sua tässä samalla. Niinpä. No? Oho! Tuossa menisi joku hyvä kala tuossa lähempänä. Hä? Kato, ota tänne. Ota tänne. Siin, joo, näin. Tule! No niin! Ota nyt kun haluat. Nälkä on kumminkin. Ei se ennen kuin me ollaan vartija, niin... Aa. No, käydään moikka. Sori! Anteeks kamalasti. Sä helvetti. Äijä rikko siinä vähän rajoja justiin. Mä oon tämmönen kokeilija. mä oon luonnoltani seikkaalija. Mä menee jonkun kukat paskaksi. Ei, horsmaahan ne vaino. Vieras laji. Se renturuus mun. Meillä on komiammat viikset kuin sulle. Oh. Joo. Nyt mä oon... Challenge board. Where is it? Sieltä. Ah. Jaa, tässä on oikein missionia. Okei, no sehän on ihan kiva. The challenge board holds different types of challenges and other calls to action. There is a challenge board at every outpost in reserve. As you complete challenges, more will unlock. There are three different types of challenges. Each one involves finding a location and catching us. Okei. Elikkä. Symbol. Tietty paikka, tietty kala, se on itse asiassa ihan kivakin jopa. Jos on vaan yksi asia, mitä sun pitää tehdä. Se sopii meille paremmin. Näin, welcome to, joo, näin, kiitos. This class will cover float, fishing, page, joo. Level up. New gear added to your bag. Tutoriaali on nyt selvitetty ja nytkö me ollaan sitten omilla. Fluorocarbon. Go to the market location.
Mitä vittu? Peace! Cheese! Ei me haluta multiplayeria, kun me haluttais pitää hauskaa. Ei meillä kavereita ole. Hei, täällä on muitakin. What? Eikä meille opeteta chappia. Huhu! Oo! Oh. Mitähän me nyt voidaan saada? Float fishing. Hook and some bait. Eikö me nyt ole tehty sitä koko ajan? Eikö float nyt ole sitten se koho? Mä kuulin äsken jonkun äänen. Älä anna niille valtaa, ne vie tiedä koko käden, jos sä kuuntelet niitä. Niiden tolppien väliin nyt kun heitä, tää on pommin varma tieto. Mikä toi guu on? Nyt saa valita, että mitä me yritetään. Mikähän meillä on ne niinku defaultti? The bloodworm bait. Bloodworm? No sehän on tuonua. Pakko ollut. Näin. Sweet. Thanks. Mitä me voidaan saada? Katso. Mä taas kuulin näin. No ne kalat siellä hyppii. Ilkkuu meille. I can hear the noises. Nyt! Hii! Me saatiin viimeksi smallmouth bass. Olisiko nyt largemouth sitten? White bass? Yellow crappy? Huge ass? White ass. Oh, se, oi! Nibbling. Still nibbling. Pidä hermot kirjalla. Jep! Onko se perkele kalamiehet on kalamiehiä? Satana. Häh? Tule. Oho! Nyt pomppii. Tule. Vittu kestää kauan. Älä anna sille nyörää yhtä. Hei, nyt pitää kiristää vähän tuota X. Sehän menee, joo. Nythän on just hyvä. Eikö? Se tuloo sieltä aivan... Aivan pyytämättä. Mikä se on? Wow. Tulee isukin luo. Green sunfish? Sunfish. Tu saat siisti kyllä. My idol. Mä tiedän, että ei saisi niinku palvoa normaalia ihmisiä, mutta ei vaan. I find myself. Joo. Tää vieläkin opettaa, kun mentiin tutorialle. Niinpä. Miksi mestaria pitää opettaa? Change your hook depth. Come on. You're better than that. There you go. Vielä? Nice! Set the hook depth. Higher! Vielä. Jumalauta. Mikä on float fishing? Catch a fish by float. No niin, vaihdetaan taas. Mä luulin, että se olisi tämä. Okei. Tuostako? Joo. Vaihda se vapa. No. Nice. Okei, tää meni nyt sitten. Itse asiassa... Hei, tuossa. Choose a fishing style. Float fishing rig. There you go. Joo. Nyt on. Niin tämähän on se! Eikö se? Niin. Oot valittas. Noni. Niin eikö se on justihin tuo se koho? Se on just nyt se. Tämä niin. Kohohan se on, tai tämä. Catch a fish. Noni. Pistä syvemmälle. Ei tää näin toimi. Jep. No joo, riittää. Noni. Ei tarvi aina mennä hulluuksiin asti noiden juttujen kanssa. Kumminkin hauskaa ollaan tultu pitämään. Niin. Joo. Gars! Having a fantastic time! Hey! Oh my god! Just bait it! Angler! Kato, hyvä. Tää homma viedähän nyt sitten kyllä loppuun asti. Tuossa on melkein puolessa. Mä oon tässä sun vierellä Airon kanssa. Mä oon valmis tainnuttamaan sen kalan, jos se sitä vaati. Se vie sulta siimaa nyt tällä hetkellä. Oh my god!
Oh. Ai vittu, että pitää aina kärsiä ja hävetä. Herra isä. Se oli iso. Se oli suuri. Voi valtava. Onko mulla täällä mitään? Ei mulla täällä mitään. Häh? Niinku se on poikki se siima. Häh? Voi vittu. Jep jep. Eli. Onko meillä koukkuja? Siin. Nice. Sinä olet siinä. Hooks sinä size. Olet siinä. Siinä. Jep. Oi nuo. Ja sitten siinä. Jep. Oh, jep. Kato. On se äijä. Kato kun mä otan sen. Call of the Wild. Siinä. Oh my god. Jumalauta, tää on haasta. Näistä puhutaan vielä. Meistä joskus aika jättää, mutta nämä saavutukset ei kuole koskaan. Jos kerran katkot siiman vielä, niin mä lähden tupakille heti. Joo. Mä en jäädyttele. Ei ristus. Hei, siellä on joku ka. Onko? Aivan niin kuin olisi siellä lähellä. Joo. Hetkinen. Vedän nyt satana rantaan! Pörkölö. Nyt kinnaa. Kinnaa. Eikö tää on nyt sitten pieni. Aika on. Ahven! Yellow perch. Okei. Okay. Release the fish. Otetaan yksi kala vielä. Okei. Okay. Eikö siinä nuo sitten jo? Kato, 100 XP:tä tuli niin, että heilahti. God damn boy. Catch five fish. No vittu, pitääkö se tehdä vielä? Okei. Sä saat nyt päättää. Yksi no, tai viisi. Otetaan yksi. Okei. Siinä on mies, joka on tullut tekemään. Jep. Mä oon tottunut nopeisiin saavutuksiin. Multa ei vaadita viittä mitään. Yksi on riitettävä. Toggle focus, kokeilepa sit. F. Oh! No niin! Satana, onko siinä? Are you lähellä? Seeing it now, Mr. Jones? Joo. Satana, vittu! Älä katko siima! Enkaan. Mä oon sitten tosi pahalla päällä. Joo, en katko. En. No niin, se tuloo sieltä. Joo. Anna laulaa vaan. Mikä se on? Rock ass! Bloodworm. Mulle rupeaa tulemaan jo aika hyvää settiä. Mä oon susta kyllä ylpeä. Melkein 80 senttinen saatana. Oi vittu hei. Aivan mahtavaa. Mahtavaa nähdä sut elementis. Huhhuh. Hei, tää oli aika siistiä. Jättäkää tykkäys, niin me lähdetään se hauen perään seuraavaksi. Joo. Peace. Peace and out.